Hetkinen, mutta vähän sekoittaa mun drinkkiä. Milläköhän mä sitä sekoittaa? Mun on... ootan, kun mun pitää nyt joku uskottava miesratkaisu keksiä tällä. Mä käytän ruuvimeisseli. Noin. Pyyhkäsen shortsin lahkeeseen. Noin. Uskottava miesratkaisu ja ruuvimeisseli on niin jotenkin niin, niin sopivia samaan lauseeseen. Joo. Tästä tuli nyt tämmönen henkisesti poikamies striimi selvästi.